Häntä koitettiin jo sinne selustaan. Ja siinä Ojala pelaakin sitten keskityksen ja erinomainen torjunta. Sieltä tulee Jaani Filionilta edelleenkin tuppla torjunta. Erinomainen oli Matias Ojalainen keskitys. Oulun oma poika palaa ensimmäistä kertaa 10 vuoteen. Jälkeen heti tilanne. Ja sieltä sitten puolestaan Filion ottaa taas. Minä katsoo sen oikein. Tästä on tietty vaikea sanoa. Tästä toki on vaikea sanoa, mutta jo. Niin, että pysyy pallossa pidempään. Sieltä lähtee keskitys. Ja se tulee jotenkin Jelmanin tekemistä tänään. Aukio ja lähtee ampumaan jopa 18-vuotias. Kaarina pallon sekä Interinä poikia kuin näin Jelman. Sieltä Paanaseen kolma potku. Filion tulee hyvin nyrkki.